100 luuta hauenpäässä jokaisella on nimi. Puolet porsaankyntisessä eikä yhdelläkään ole nimeä, sanoo vanha sananlasku. 1970-luvulla äitini keitti Jokijärvestä saadun hauenpään kattilassa. Isä söi siitä poskilihat ja imeskeli päänluita. Samalla kertoi, että näillä päänluilla on nimet. Hän nimesi joitakin luita, mutta kun niitä ei tullut kirjoitettua ylös, niin eihän niitä muista. Asia jäi unohduksiin vuosikymmeniksi, vaikka jänkäkoiria pyydettiin syötäväksi ja myytäväksi paljon. Kevään kutuhaukkia vietiin kauppaan kouluun mennessä. Siitä saatiin taskurahoja, samaten kuin myös piisamin nahkoista. Eräänä aamuna tarjosin 3 eri kauppaa haukia, mutta eivät ostaneet. Iijon sillan yli kävellessä mietin, että puullaanko koskeen ne hauet, mutta sitten kuitenkin päätin yrittää vielä yhteen kauppaan. Sinne ostivat niitä. Joku aika sitten eräällä kalastusleirillä keiteltiin hauenpää ja retosteltiin luut erilleen. Silloin löytyi 77 luuta, mutta ei löytynyt ihmistä, joka olisi osannut kertoa, että mitkä niiden nimet on. Kalastavan nuorisohankkeen myötä heräsi ajatus, että hauenpään luille tulisi löytää nimet ja samalla tarkistaa montako luuta löytyy. 2,6 kiloisen hauenpää joutuu kattilaan ja huolellisen erottelun jälkeen löytyi 100 luuta hauenpäästä. Tai oikeastaan yli 100 luuta, koska neuloja on tusina puolellaan. Arpaluita on parit puolellaan. Melassa on rustalla kiinni 2 luuta ja vielä penikka alareunassa. Lisäksi muutamia 2 luun yhdistelmiä on, kuten perhosessa oleva pitkä pyrstö on ilmeisesti erillinen luu. Keskellä taulua on sellaisia luita, jotka ovat keskilinjoilla ja niitä on vain 1. Oikeassa reunassa on muutamia luita, joille ei löytynyt paria. Menikö ne rotosten mukana kissan kuppiin vai eikö niille ollut paria, kukapa sen tietää. Luut eivät ole järjestyksessä muuten kuin parilliset luut on laitettu vastaavin kohtiin oikealle ja vasemmalle. Nämä 6- ja 7-luut ovat sellaisia, joista voi laskea kala-ikää, jos joku sen tai jo osaa. Nimittäin kasvurenkaat eivät ole niin selkeät kuin puilla. Siellä on kesän mittaan voinut tulla monta välirengasta saalistilanteen, veden lämpötilan tai kalan sairauksien myötä. Luut pitäisi hioa ja katsoa rengastihentymiä ja siitä päätellä, mikä on tullut talviaikaa ja mikä kesäaikaa. Luitten nimeämisessä on omat haasteensa. Eri puolilla Suomea ja varmaankin muuallakin maailmassa on nimetty paikallisesti eri nimillä. Kirjallisuudessa on nimetty toista 100 luun nimeä, mutta ei ole tietoa, mikä nimi viittaa mihinkin luuhun. Jos jollakin ihmisellä on ollut omasta mielestä äkäinen äitipuoli, niin on voinut nimetä äitipuolen käsivarreksi vaikkapa tämän luun 19. Jos taas on ollut kiltti äitipuoli, niin luu 43 on voinut saada sen nimen. Erilaisilla paikan nimillä on voitu nimittää joitakin luita sen mukaan, onko naapurin kylän väki mukavaa vai ei. Enimmäkseen hauenpään luut on nimetty jokapäiväisessä arkisessa elämässä käytössä olleiden käsityökalujen mukaan: aurat, miekat, neulat ja niin edelleen. Lisäksi on luontoon liittyviä nimityksiä: yökkönen, siikaperhonen, käki ja niin edelleen. Nyt kun luettelen näiden luitten nimet, niin vastuu siirtyy kuulijalle. Ahma, kuntsankopara, hirvenjalka, arpakivet, yökkönen, viittaa muodonmukaisesti lepakkoon, lapintooli, jatulintarhat, risti, voilepakko, lumiaura,
pääskynen, ojapiili, venneenhanka, reenhanka eli kaplas, käki, viikatteen terä, peuranjalka, sahra, johon Seppo Ilmarinen on takonut vähän vahviketta, että kestää kivikossa kyntää, äitipuolen käsivarsi, siikaperho, venneentelejo, lusikka, saukko siinä illistelöö, uni, otranpolvi, siula, petkeleen terä, puiro, huppora, vene, lapakko eli puulapio, junttura, länkiluu, mehtämies, kopukka, miekka, lipakka, neulatusina, lotjanpurje, melaa ja melanpenikka, koukkuluu eli Väinämöisen kannelluu, hirvenpää, Miniän voiveihti, aura, kitasluu, orronen, simppu, kitasruoho, hyypiö, kiikkerä. Jos tuommoisella tuolilla istuu, niin aika kiikkerää on istua sen päällä. Näin niitä on 50 tässä nimetty. Ja sitten toisella puolella on lisää näitä luita, jotka voi nimetä tullee kaikkien 100 luuta. Ja jos jollain on parempaa tietoa, mikä luu on mikähin, niin saa antaa asiallista palautetta Jänkäkoiran pyytäjälle.